Tervetuloa syksyn ensimmäiselle tiedelinjalle. Tänään meillä on aiheena syöpä, miten sitä on hoidettu ennen, mitä sitä hoidetaan tänään päivänä ja miten sitten tulevaisuudessa. Aiheesta meillä on keskustelemassa akateemikko, maailman johtaviin syöpätutkijoihin lukeutuva Sirpa Jalkanen ja Turun yliopiston kliinisen syöpätautiopin professori Heikki Min, joka vastaa myös tulevien lääkäreiden koulutuksesta ja siihen liittyen tästä syövänhoidon tulevaisuudesta. Ja kulttuurihistorian professori Marjo Kaartinen, joka on kirjoittanut ja tutkinut rintasyövän hoidosta 1700-luvun Britanniassa ja siitä muutama vuosi sitten kirjankin julkaissut. Minä olen Turun yliopiston tiedottaja Erja Hyytiäinen ja täällä apunani on kollegani Antti Tarponen, joka hoitaa sitten tekniikkaa. Olemme hieman muuttaneet tiedelinjan tätä tapaa tehdä, eli nyt ei enää kysytä tässä ohjelman aikana, mutta etukäteen voi lähettää kysymyksiä, siis tuleviin ohjelmiin, tähän ohjelmaan nyt ei enää saa kysymyksiä, ja aina tuolta utu.fi kautta tiedelinja nettisivustolta. Sieltä näkee sitten seuraavat ohjelmat ja niihin voi lähettää kysymyksiä. Mutta mennään päivän teemaan, syöpään. Lähdetään liikkeelle siitä, että jokainen meidän asiantuntijamme kertoo siitä, että mistä näkökulmasta itse on tähän aihepiiriin perehtynyt. Ja lähdetäänkö liikkeelle, Sirpa, sinun kanssasi? Mikä on sinun näkökulmasi syöpään? No, sitä miettiessäni tätä näkökulmaa syöpään, niin aamulla, niin mulla on lähes kaikki näkökulmat, mitä nyt syöpään voi olla. Ja mulla on tietenkin lääkärin näkökulma, sitten mulla on tutkijan näkökulma, sitten mulla on syöpää sairastavan omaisen näkökulma, ja sitten mulla on myös oma syöpäkokemus, että kaikkia näitä näkökulmia tästä sitten löytyy tästä mun elämästä. Entä Heikki? Joo. Mulla on hyvin pitkälti itse asiassa samoja näkökulmia kuin Sirpalla. Toki olen myöskin lääkäri ja aikoinaan kun opiskelin ensin teknillistä fysiikkaa, mutta vaihdoin lääketieteelliseen, koska tuli semmoinen palo itse asiassa perehtyy lääketieteeseen ja oikeastaan syöpä oli aika luonnollinen valinta kiinnostuksen kohteeksi, koska olin aina ollut säteilystä hyvin kiinnostunut, mikä liittyy tähän fysiikankin opiskeluun, mutta on pitkälti myöskin on tutkijanäkökulma, mutta myöskin siis ihan syöpäsairaita hoitavan lääkärin näkökulma, eli haluan olla myöskin syöpäpotilaan lähellä, ja sitten on tämä koulutus ja opetus, eli hyvin monenlaista näkökulmaa, ja toki jokaisella meistä varmasti on joku omainen, joka on sairastanut syöpää, eli on myös omaisnäkökulma. Ja Marjo, sinun näkökulmasi. Minun näkökulmani syöpään oli alun pitäen ihan sellainen, että kun mä olin tekemässä historian tutkimusta uuden ajan alun, eli tuolta 1500-luvulta 1800-luvulle välisen ajan naisista ja heidän kokemuksistaan, ympäristöstään, niin luin heidän päiväkirjojaan ja kirjeitään ja sieltä alkoi putkahdella esiin sellaista kuin syöpä ja olin niin häkeltynyt tästä, että mitä ihmettä, että eikö tämä olekaan moderni vitsaus, että sitten alkoi kiinnostaa siitä ihan valtavasti ja mun laajempi naisen ruumis Britanniassa uuden ajan alussa projekti, niin siitä syntyi ja sitten se fokusoitui ihan rintasyöpään, koska se oli niin valtavan suuri kysymys tuohon aikaan. Ja sitten myöskin totta kai, niin kuin kaikilla muillakin varmasti on, niin on semmoinen syöpähistoria, että kaksi hyvää ystävääni niin on kuollut syöpään. Lähdetään liikkeelle ihan perusteista. Mikä se syöpä on? Sirpa ja Heikki. No, syöpähän on sillä tavalla niin kuin hallitsematon solun kasvu. Jos me ajatellaan niin kuin, ruumistamme tai kehoamme, niin kaikki solut keskustelevat keskenään ja pitävät meidät tämän näköisenä kuin me ollaan. Mutta sitten syöpä saa semmoisen signaalin, ettei se tottele ympäristöä lainkaan,
vaan se kasvaa ihan hullunlailla. Ja tuota niin, ilman nykylääkkeitä ja nykyhoitokonsteja, niin harvoin sitä, se niin kuin itsestään paranee. Että sellainen holtiton kasvu meidän jostakin solusta lähtevä se on. Ja mikä sen määrittelee, että milloin se holtiton kasvu lähtee liikkeelle? No meillä on joka ikinen päivä jonkun arvion mukaan syntyy noin 340 syöpäsolua, mutta jos me ollaan ihan terveet ja meidän puolustusmekanismi toimii moitteettomasti, meidän puolustusmekanismi silloin tunnistaa sen syntyneen syöpäsolun ja pystyy sen tuhoamaan. Sitten kun se holtiton kasvu alkaa, niin yhtäkkiä meidän puolustuskyky ei torjukaan sitä. Ja se on niin kuin se perusasia, mistä se sitten saa se kasvu aikansa. Oliko Heikki tässä tyhjentävä vastaus vai haluatko lisätä jotakin? Aika tyhjentävähän se oli, mutta näin käytännön kokemuksissa aikoinaan itsekin kun rupesin syöpään perehtymään, niin se oli jotenkin tämmöistä mustavalkoista, että meillä on syöpä on tauti, joka on mahdollisesti tappaa, osa tietenkin on paranee siitä, mutta nyt vuosien kuluessa on oppinut ymmärtää, että syöpä ei ole yksi sairaus ja se pahalaatuisuuskin on vähän semmoinen veteen piirretty viiva tietyllä lailla, että osa näistä meidän hallitsemattomista solujen kasvuista, mikä liittyy tähän syövän kehittymiseen, niin se on kuitenkin tietyllä lailla osittain kontrolloitua ja meissä piilee tämä aikapommi, mistä Sirpakin mainitsi, eli meillä on elimistössä koko aikaa käydään tämä taistelu, jossa usein sitten terveellä ihmisellä se oma elimistö voittaa ja pystyy tuhoamaan ne syövät ennen kuin ne ehtii kasvaa, mutta sitten meillä on näitä tämmöisiä piileviä syöpiä ja kasvaimia, jotka saattaa olla siellä meidän elimistössä vuosikausia ja itse asiassa ne ei välttämättä tapa meitä, koska me kuollaan vanhuuteen. On paljon nykyään tällaisia esimerkkejä, voidaan ottaa vaikka eturauhassyöpä ja kilpirauhassyöpä, jotka itse asiassa ei ole vaarallisia, koska ne on kuitenkin kasvaa niin hitaasti, että vaikka niissä on pahalaatuisen kasvun tunnusmerkit, ne ei kuitenkaan tapa, koska ne kasvaa niin hitaasti, eli ne ei ehdi aiheuttaa, että solu vanhenee muista syistä aikaisemmin ja kuolema aiheutuu jostain ihan muusta kuin syövästä. Tämän me tiedämme siis tänä päivänä, mutta Marjo, miten silloin 1700-luvulla? Mitä silloin tiedettiin? Mitä ajateltiin syövästä? Silloin oli 1700-luku, oli tämä oikeastaan fokusoitu siihen mun tutkimukseeni ihan sen takia, että silloin tapahtui niin paljon uutta. Ja oltiin ikään kuin tultu sellaista hyvinkin pitkästä jatkumosta, joka oli syntynyt oikeastaan jo siellä antiikin Kreikassa. Että niin kuin syöpätapauksiahan meidän nykypäivänkin tiedossa on toki esimerkiksi muinaisesta Egyptistä ja antiikista ja näin. Mutta sitä alettiin sitten niin kuin meille tunnetuissa teksteissä, niin kuin paremmin pohtia sitten jo antiikin Kreikassa, ja hippokraattisten tekstien perintönähän sitten tuli tämä syöpähoito-ohjeistus myöskin sitten Eurooppaan keskiajalla, ja se oikeastaan vallitsi pitkälle 1800-luvulle saakka likipitäen, kun sitten tuli nämä muutokset 1700-luvulla pikkuhiljaa. Mutta valtaosaltaan oltiin sitä mieltä, niin kuin hippokraattisissa teksteissä oli ohjeistettu, ja sitten Galenos myöhemmin sitten sanoi, että tuota noin, niin syöpään ei pitäisi hirveästi mennä kajoamaan, eli antaa sen nyt vaan olla rauhassa, että jos sitä lähtee sitten sorkkimaan veitsellä vaikkapa leikkausta tekemään, niin se saattaa sitä vaan ärtyä ja levitä. Ja tämä oli aika lailla se semmoinen johtotähti siinä hoitamisessa. Ja tuota noin, niin sitten 1500-luvulta pikkuhiljaa, kun oikeastaan voi sanoa muutenkin, niin tämä, kun keskiajallahan oli siis selkeä työjako, sitten oli lääkäreiden ja kirurgien välillä selkeä työjako. Lääkärit olivat yliopistokoulutettuja ja kirurgit olivat käsityöläisiä. Ja nämä käsityöläiset alkoivat pikkuhiljaa ikään kuin yhdistyä tähän lääkärin ammattiin, ja 1700-luvulla alettiin sitten jo kouluttaa kirurgeja ihan yliopistossakin. Niin samaan aikaan sitten erityisesti syöpätutkimus oli se, mikä
edesauttoi myöskin sitten kirurgian kehitystä. Ja sitä kautta sitten 1700-luvulla päädyttiin sellaiseen tilanteeseen, että oltiin jo muutama vuosikymmen harjoiteltu esimerkiksi rintasyöpäleikkausten mastektomien jälkeistä haavan ompelua esimerkiksi. Että kun vielä 1600-luvulla, kun mastektomiat kun tehtiin, kun katsottiin, että rinnanpoistossa on hyötyä, niin sitten alettiinkin ompelemaan sitä haavaa kiinni ja parannemistulokset olivat merkittäviä ja huomattiin, että tästä on hyötyä ja sitä kautta myöskin sitä kirurgiaan saatiin paljon hyötyä. Mutta sitten se ajatuksen muutos, mikä siinä oli sieltä antiikista, että ylipäätään niin kun oikeasti kannattaisi lähteä käyttämään veistä, niin oli kyllä pitkällinen prosessi. Mutta 1600-luvulla yhä enemmän rohjettiin lähteä siihen, että otetaan se veitsi ja leikataan. On tietysti selvä, että tuhon aikaan ei ollut aivan varmaa aina, kun lähdettiin tarkastelemaan potilaan kyhmyä, että onko kyseessä pahanlaatuinen vai hyvänlaatuinen kasvain. Ja sitten leikattiin tietysti myöskin hyvänlaatuisia kasvaimia pois hyvin tuloksin, jolloin oli vähän epäselvää, että mikä hyöty sitä leikkaamisesta sitten oikeastaan oli. Mutta ehkä nykyikin ajattelisin, että nykylääketieteen valossakin voisi olla mahdollista, että joku hyvinkin varhaisessa vaiheessa oleva kasvain, joka on leikattu tuohon aikaan, niin on voinut sitten säästää lisäkomplikaatioilta ja ehkä mahdollisesti jopa siltä syövän leviämiseltä. 1700-luvulla tunnettiin myös aivan erinomaisesti se, että syöpä leviää ja esimerkiksi se, että esimerkiksi rintasyöpä tekee etäispesäkkeitä keuhkoihin. Eli hahmotettiin myöskin sitä, että kun potilaalla on yskää ja vaivaa, niin silloin alettiin ajatella jo, että tässä nyt on tilanne aika huonoon suuntaan menossa. Ja yllättävän paljon siellä loppujen lopuksi niin nykypäivän näkökulmasta niin oli sitä ymmärrystä siitä sairaudesta. Ja lääkärit olivat aika taitavia ja tekemään sitten eroa myöskin ehkä monessakin sitten semmoisen niin kuin uhkaavasti leviämisen suuntaavan kasvaimen välillä sitten verrattuna niihin hyvänlaatuisiin kystoihin. Ja yhä enemmän 1700-luvulla turvauduttiin siihen veitseen ja yhä useammin leikattiin ja ajateltiin, että se on se paras hoito, mikä oli tietysti sitten mullistavaa. Mutta sitten käytettiin kaikenlaisia mahdollisia muitakin hoitoja. Siellä oli sitten erittäin suosittu hoito, oli sitten tämmöisen haavautuneeseen rintasyöpään tai muihinkin syöpiin toki. Oli halkaista jänis, tappaa se tietysti ensin, halkaista se ja laittaa se lämmin ruumis rinnan päälle, kun se oli vielä lämmin. Ja sitten esimerkiksi raastaa porkkana ja tehdä siitä haude, jonka todettiin erittäin hyvin poistamaan sitten sen haavauman hajuja vaikkapa. Eli hyvin monenlaisia, eli käytettiin niitä isoäidin lääkkeitä, kokeiltiin erilaisia yrttejä, kokeiltiin esimerkiksi arsenikkia, kokeiltiin sähköhoitoja, kaikenlaista. Heikki, miten sinun korvaasi kuulostaa tuon ajan hoito? No nyt kun on tullut vähän ikää lisää, on oppinut kuitenkin arvostaa tätä lääketieteen ja yleensäkin tieteen kehitystä, että mielestäni kuitenkin on tehty aika paljon oikeita huomioita esimerkiksi rintasyövästä, miten se käyttäytyy, ja tosiaan jos katselee vaikka keskiaikaista taidetta, niin sieltähän löytyy maalauksia, missä näkyy esimerkiksi rintakyhmy, ja kyllähän on tiedostettu, ja kuitenkin nämä on vähitellen yrityksen ja erehdyksen kautta johtaneet sitten hoitomenetelmien kehittymiseen, ja tässä vaiheessa tämä lääketiede oli tämmöistä kokeellista, kun ei ollut mahdollista verifioida niitä tuloksia tai systemaattisesti tutkia, mikä olisi parasta, niin tällä lailla se lääketiede kuitenkin silloin meni eteenpäin vähitellen, että mä nostan kuitenkin hattua näille yrityksille, vaikka osa perustukin tämmöisiin uskomuksiin ja ei varmaankaan sitten tuonut sitä helpotusta, mutta hyvä alku kuitenkin. Kun tuossa sanoit, että lääketiede menee eteenpäin, niin en malta olla tässä vaiheessa heti tuomassa esille sitä, että kuinka hienoa ja merkittävää vaikuttavaa syöpätutkimusta Turun yliopistossa tehdään, että Sirpa Jalkanen johtaa tämmöistä yhtä, Suomessa kutsutaan lippulaivahankkeeksi tai flagship kansainvälistäen, niin Suomen Akatemia rahoittaa 10 lippulaivahanketta, joissa tavoitteena on
asiantuntijat ovat arvioineet, että niissä tämmöinen tulevaisuuden osaamista ja kestäviä ratkaisuja yhteiskunnan haasteisiin pystytään luomaan ja edistävän taloudellista kasvua. Sinä, Sirpa, johdat Turun yliopiston toista lippulaivahanketta Inflamesia. Mitä te siellä teette? No, immunologian tutkimus, eli ihmisen puolustusmekanismin tutkimus, on semmoinen voimakas ala Turun yliopistossa, että meitä immunologeja on meillä useita, vanhempia ja nuorempia. Ja sitten nyt viime vuosina, jos me ajatellaan syövähoitoa, niin on huomattu se, että jos me aktivoidaan, eli voimistetaan meidän puolustusmekanismia, niin jotkut sellaiset syövät, joihinka potilaat ennen kuolivat, niin ne parantuvatkin. Ei tietenkään kaikki, mutta tietty osa niistä paranee. Ja sitten me ajattelimme, että tämä puolustusmekanismi on niin keskeinen monissa sairauksissa, syöpien lisäksi myös tulehdussairauksissa, että panostetaan nyt immunologiseen tutkimukseen ja diagnostiikan kehitykseen siten, että me pystyisimme tulevaisuudessa tuomaan uusia lääkekehityskohteita, uusia lääkkeitä ja uutta diagnostiikkaa potilashoitoon. Ja sitten tämä Inflames-lippulaiva ei pelkästään käsitä Turun yliopistoa, siellä on myös tutkijoita Åbo Akademista. Ja sitten meillä on tämä valtavan tärkeä ekosysteemi, missä on tietenkin TYKSI, sairaanhoitopiiri ja useita alan firmoja, pieniä tämmöisiä niin kutsuttuja spin-off-yrityksiä, jotka on lähteneet Turun yliopiston piiristä, sekä sitten tämmöisiä suorastaan lääkejättejä mukana tässä ekosysteemissä, koska meillähän on se totuus kyllä tässä systeemissä, että tämmöiset akateemiset tutkijat eivät pysty viemään löydöksiään sitten loppuun asti sinne potilashoitoon ilman, että siinä välissä on firmoja, jotka maksavat sitten näitä kalliita kliinisiä tutkimuksia. Eli Inflamesin tarkoituksena on päästä huomattavasti nykyistä parempaan hoitoon ja diagnostiikkaan ja nimenomaan tämmöiseen räätälöityyn yksilölliseen hoitoon. Eli tuo räätälöity hoito, se lienee yksi syy, miksi syöpähoidot ovat kehittyneet, eikö näin? Joo, nimenomaan, että jos me ajatellaan, että itse asiassa taisi Heikki tuossa ottaa esille, että kun että on näitä eri syöpiä, että on rintasyöpää ja eturauhassyöpää ja keuhkosyöpää ja monenlaista syöpää, niin ennen ajateltiin, että tällä tavalla kategorisesti annetaan potilaille tämä hoito. Mutta nyt onkin huomattu, että on paljon sellaisia asioita, jotka muuttuu tietyssä osassa tiettyjä syöpiä. Eli ei ajatellakaan enää sillä tavalla, että sanotaan nyt, että joku rintasyöpälääke annetaan vain rintasyöpäpotilaille, vaan huomattu, että se auttaa monessa muussakin syövässä. Ja nimenomaan nämä uudet lääkkeet, jotka vahvistavat meidän puolustusmekanismia, niin niillä on useita syöpätyyppejä, joihin nämä lääkkeet auttaa. Ja silloin, kun potilaasta tunnetaan taudinkuvaa, tehdään hyvin tarkkoja analyysiä, niin tautia, tai siis lääkitystä voidaan kohdentaa nimenomaan sen tyyppiseen syöpään ja sen tyyppiseen potilaaseen, joka todennäköisimmin hyötyy siitä kalliista hoidosta, koska nämä uudet hoidothan ovat kovin kalliita, mutta niillä kyllä päästään ihan toisenlaisiin tuloksiin kuin aiemmin. Marja. No, tähän ihan pakko niin kuin se historian näkökulma lisätä, koska tämä on niin jännä, olen seurannut tätä tällä tavalla historian tutkijan näkökulmasta myös hivenen tätä lääketieteen kehitystä tässä ihan viime aikoina. Se on ihan huikasevaa ja se on aivan mahtavaa. Ja ajattelen sitten, että juuri tämä räätälöity hoito on semmoinen asia, missä on viime vuosina menty valtavasti eteenpäin, mutta historiallisesti myöskin hauskalla tavalla taaksepäin, koska jotenkin vaan kävi sillä tavalla, että tämä entisaikaan automaatti
räätälöity hoito. Eli jokainen potilas oli yksilö, jolla jokainen hoito-operaatio oli aina yksilöllisesti mietittävä. On ikään kuin katosi vähäksi aikaa lääketieteestä. Näin vähän niin kuin eikä nyt ihan täydellisesti näin tietenkään käynyt, mutta se ajateltiin tosiaan, niin kuin Sirpa sanoi, niin hyvin toisella tavalla. Mutta 1700-luvun lopulla vielä se lääkäri oli vielä siinä potilaan vieressä ja kuunteli, että mitä se potilas ajatteli nyt tästä taudistansa ja miten se on syntynyt ja mitenkä hän sen selittää. Ja sitä kautta ikään kuin saatiin hyvin mahdollisuuksia sitten hoitaa sitä potilasta. Tämä on niin kuin jännä kehitys sitten myöskin tässä niin kuin historiallisesti katsottuna ja hyvä kehitys tietysti. Joo, eli haluaisin myöskin kommentoida vielä tätä personoitua lääketiedettä, että 2000-lukuhan on ollut molekyylilääketieteen vallankumous syövähoidossa aivan ehdottomasti. Eli me ollaan todellakin siirrytty tällaisista, niin kuin olen sanonut, one size fits all, sen tyyppisistä hoidosta yksilöllisiin hoitoihin, ja meillä on nykyään tosiaan tämmöinen molekyylilääketieteen tämmöinen kokous, kerran kuukaudessa, mutta varmasti tullaan sitä tiivistää, eli me pohditaan näitä yksilöllisiä syövän hoitoja siellä, eli me voidaan profiloida tämä syöpä yleensä siinä vaiheessa, kun se on levinnyt tai uusiutunut, ja valita se hoitomenetelmä sitten yksilöllisesti tämän molekulaarisen profiilin avulla, ja silloin voidaan käyttää sellaisia lääkkeitä, joita ei perinteisesti siihen syöpään edes ajateltu sopivaksi, ja tässähän on isoja ongelmia sitten meidän tämän järjestelmän takia, jossa lääkekorvaukset tapahtuu perinteisesti, että rintasyöpään on yksi lääke ja keuhkosyöpään toinen lääke, ja jos se keuhkosyöpälääke osoittautuisikin sitten tehokkaaksi rintasyövässä, me ei voida ehkä käyttää sitä, koska meillä ei ole mahdollisuus korvata sitä hoitoa, eli tämän suhteen tarvitaan nyt ilman muuta muutosta, ja tämä ongelma on tiedostettu jo pitkään, mutta se on jäänyt vähän tämän meidän sote-uudistuksen jalkoihin, sen korjaaminen, tämän meidän lääkekorvausjärjestelmän, joka haittaa tällä hetkellä tämmöistä yksilöllistä hoitoa. Ja kuka sen korjauksen voi tehdä? Onko se eduskunta vai joku muu? Kyllä se on nimenomaan, siis sehän on kyse on siis rahasta ja poliittisesta päätöksenteosta, että miten ohjataan näitä lääkekorvauksia, niin siellähän se tapahtuu. Kyllä siellä siis tämä asiahan tiedostetaan erittäin hyvin, että se ei ole ongelma, mutta kovin hidastahan se on tällaisten asioiden muuttaminen, missä on kyse isoista rahasummista. Kyllä. Me tuolla palaan ajassa pikkasen taaksepäin, eli jos ajatellaan sitä, että me on nyt käsitelty sitä 1700-lukua ja vähän tätä päivää, mutta Heikki ja Sirpa, silloin kun te aloititte uranne lääkäreinä, niin jos peilaa siihen, se on lähempänä meitä, niin kuinka suurin harppauksin on tultu eteenpäin? Jos mä aloitan, niin mä olin lastenklinikalla töissä silloin ihan nuorena vastavalmistuneena lääkärinä. Ja mä olin nimenomaan sillä osastolla, jossa hoidettiin syöpäsairaita lapsia, joista tietysti useimmat oli näitä lasten leukemioita, mutta myöskin näitä muita syöpiä. Ja se oli jotenkin niin kuin mulle henkilökohtaisesti hyvin koskettavaa, kun mulla oli itsellä samaan aikaan pienet lapset. Ja kun mä näin sen, niin kun sen vanhempien tuskan, kun ei ollut mitään hoitoa. Ja niitä lapsia menehtyi, ei tietenkään kaikki, mutta kuitenkin sillä tavalla, että se suru ja tuska oli niin kun semmoista käsin kosketeltavaa. Ja varmaan yksi syy, minkä takia minusta tuli syöpätutkija, niin nyt täytyy sanoa, että monet sellaiset syövät, joihinka siihen maailman aikaa ei ollut parannuskeinoa, voidaan parantaa. Ja jos nyt otetaan tämä rintasyöpä vaikka tässä esiin, niin nythän on sellaiset hoitomahdollisuudet ja lääkearsenaalissa niin paljon lääkkeitä, että useat potilaat, vaikka se syöpä olisi koko aika läsnä eikä sitä saada poistettua, niin he voivat elää vaikka 15 vuotta, koska se syöpä voidaan pitää kurissa. Että sitä syövästä on tullut niin kuin sellainen krooninen tauti. Että tämä on yksi tyypillinen sen lisäksi, että monet syövät voidaan ihan kokonaankin parantaa, mitä siihen maailman aikaan ei pystytty. Mä jatkan tästä. On ihan pakko ihan silmät ymmyrkäisenä ihmetellä,
kuinka paljon tämä syövähoito on mennyt eteenpäin. Siis siitä, kun mä aloitin erikoistumisen syöpätauteihin 1980-luvun lopussa, tämä kehitys on ollut aivan mieletöntä. Ja tosiaan silloin mä itse asiassa olin erikoistuvana lääkärinä. Turussa oli silloin tämmöinen radiumkoti, jotahan ei ole enää olemassa, sitä rakennustakaan se on purettu, niin en mene yksityiskohtiin, mutta se, millainen se syöpälääkärin arki oli silloin, kun olin siellä radiumkodissa verrattuna siihen, mitä se on nyt, niin siinä on aivan järkyttävä ero. Eli silloin, kun puhuttiin, että joka toinen potilas voisi parhaimmillaan parantua, ja sekin oli siinä ja siinä, niin nyt voidaan jo sanoa, että melkein 2/3 paranee, ja jos ei parane, niin voi elää sen sairauden ja syövän kanssa hyvää elämää, niin kuin Sirpa mainitsi. Eli syöpä ei ole välttämättä enää tappava sairaus. Ja sanotaan, olen itse ollut todistamassa näiden täsmälääkkeiden kehitystä. Mehän Suomessa hoidettiin tämmöinen harvinainen kistkasvain, jossa on tämmöinen ihan oma molekyyli, tällainen muutos sen geenissä, ja siihen oli kehitetty täsmälääke, ja Suomessa hoidettiin se niin sanottu patient zero, jonka kaikki, jotka tämän potilaan hoito osallistui muista. Se oli aivan hämmästyttävää. Itse olin todistamassa, kun hänen valtavat maksametastaasit hävisivät 4 viikon hoidolla. Siis tämähän julkaistiin New England Journal of Medicineissa. Se oli niin hämmästyttävä, että se oli aivan käsittämätöntä, että voidaanko tällaista tehdä, että metastaasit häviää täsmähoidolla. Ja toinen on tietysti sitten sädehoito, johon olen perehtynyt aika pitkälti, ja petkuvantaminen, joita käytetään sitten syövän diagnostiikassa, niin tämä tekninen kehitys on ollut aivan uskomatonta. Eli nyt on sädehoitoon tullut myöskin näitä täsmähoitoja, eli hyvin fokusoituja sädetyksiä, joissa normaalikudokset voidaan säästää. Eli sivuvaikutukset on vähentyneet dramaattisesti ja voidaan nostaa annosta itse kohteessa, ja hoitotulos paranee. Puhumattakaan sitten just esimerkiksi tämä rintasyöpä tai esimerkiksi tämä HER2-positiivinen rintasyöpä, johon kehitettiin täsmähoito vuosituhannen alussa, joka oli silloin aggressiivinen, käytännössä suuri osa potilaista menehtyy levinneeseen syöpään, niin nythän se ennuste on parantunut ihan dramaattisesti, ja suurin osa HER2-positiivisista syöpäpotilaista, rintasyöpäpotilaista paranee täsmälääkityksellä. Nämä on ihan käsittämättömän upeita. Voisin mainita monia muitakin esimerkkejä, esimerkiksi lymfoomaan on tullut tämä tämmöinen monoklonallinen vasta-aine rituximab, joka myöskin on parantava hoito, ja uusimpana tulokkana sitten nämä, mistä Sirpa-tutkimusryhmä tutkii, nämä immunonkologisesti vaikuttavat lääkkeet, jotka pystyy parantamaan osa melanoomapotilaista, jolla on levinnyt melanooma. Itse muistan muutamia nuoria potilaita, jotka menehty melanoomaan, ja melkein itkin siinä mukana, kun en voinut auttaa, ja nyt mä oon surru jälkeenpäin. Nyt jos meillä olisi ollut ne samat immunonkologiset lääkkeet silloin jo käytössä, niin mä olisin voinut parantaa ne, ja se harmittaa vieläkin, että ei niitä ollut olemassa silloin niitä lääkkeitä. Mikä tämän on mahdollistanut, tämän valtavan ja nopean kehityksen? No kyllähän se on pakko sanoa, että ilman tutkimusta ei mitään tällaista olisi ikinä tapahtunut. Ja se, että sehän lähtee tietenkin sieltä niin kuin siitä uteliaisuudesta, mikä tutkijan sielussa on, ja siitä päämäärästä, mihin se tutkija pyrkii. Mutta hirveän tärkeää on sitten se, että näille keksinnöille ja löydöille saadaan rahoittaja. Sillä nämä syöpätutkimukset on valtavan kalliita, koska jos mietitään näitä kliinisiä, niin kutsuttuja kliinisiä kokeita, niin siellä myöhemmässä vaiheessa, eli faasi 3, jossa siis nämä kestää kauan nämä syöpätutkimukset, että nähdään, että auttaako se vai eikö se auta, niin ne voi kestää esimerkiksi 4 vuotta, ja sen hintalappu saattaa olla 300 miljoonaa. Niin silloin ymmärtää sen, että semmoista rahaa on äärimmäisen vaikea löytää Suomenkaan kokoisesta maasta. Meillä ei ole niin isoja lääkefirmoja, jotka pystyisivät semmoista rahaa laittamaan, koska näissä on aina riski, että se ei onnistu siltikään, vaikka siihen on laitettu 500 miljardia rahaa. Niin tämä on vaatinut sitä, että nämä isot lääkejätit panostavat näihin lääkekehitykseen todella paljon rahaa. Ja sehän on laskettu, että yksi markkinoille tuleva lääke on maksanut 1,5 miljardia, se koko kehityskaari. Eli sen tutkijan sielun lisäksi tänne tarvitaan se kova raha ja nämä isot lääkeyritykset, kyllä.
että tähän on päästy. Maria, ole. Jos näin niin kuin humanistina, kun olen tätä humanistina tutkinut tätä kysymystä, että mikä sitä lääketiedettä vei eteenpäin ja sitä syöpätutkimusta erityisesti eteenpäin siellä menneisyydessä, siellä 200-300 vuotta takaperin, niin yksi vastaus ehkä, ehkä se ei yllätä, mutta sitä ei usein sanota ääneen. Mä ajattelin, että se on ihan pakko sanoa tässä ääneen, koska sitä on vähän tässä sivuttukin. Eli se oli lääkärien etiikka ja empatia. Mä yllätyin tästä ihan valtavasti, koska jotenkinhän meillä on sellainen mielikuva jopa historian tutkijoilla, että nämä entisajan lääkärit oli kylmäkiskoisia ihmisiä, jotka määräsi vaan suonen iskentää potilaillensa ja halusivat niitä mielellään kiduttaa, mutta totuushan oli täysin päinvastainen. Syöpätutkimus silloin 1700-luvun brittiläisissä yliopistoissahan lähti siitä, paitsi siellä oli se uteliaisuus, niin kuin nykylääkäreilläkin on, ja tutkijoilla ylipäätänsä, kaikkien olen tutkijoilla, mutta siellä oli selvästi se kokemus, että tämä on niin hirvittävä tämä tuska ja kipu, ja tämä potilaiden kokemus ja kärsimys, ja täällä täytyy tehdä jotakin. Ja sitä kautta se lähti eteenpäin koko ajan, ja tosiaan niin kuin nyt tässä molemmat lääkärimme läsnä olevat, niin on maininneet tämän niin kuin omassa kokemuksessaan, mutta se on selkeä sitten niin kuin ammattikunnan jaettu kokemus, että nämä lääkäritutkijat ovat lähteneet hyvin tyypillisesti liikkeelle justiin siitä empatiasta sitä potilasta kohtaan. Ja tämä on mun mielestä aika tärkeä osa myöskin sitä taustaa, että se vaatii sen, että ihmisillä on tarve tehdä asialle jotakin. Musta on hienoa. Heikki. Joo, mä haluaisin vielä tuoda yhden aspektin, mikä itse on kokenut valtavan tärkeäksi. Tämä on moniammatillista ja monialasta, eli tässähän ei yksi ihminen saa mitään aikaiseksi, vaan tässä tarvitaan iso tiimi, jossa on hyvin erilaista osaamista ja asiantuntemusta. Ja haluaisin alleviivata just esimerkiksi tämä lisääntynyt yhteistyö ihan perustutkimuksen kanssa, sitten tämä kansainvälinen yhteistyö. Eli tehdään hyvin paljon nykyään, kun on helppoa, niin voidaan tehdä helposti yhteistyötä muissa maissa olevien tutkijoiden kanssa, joilla on samanlaisia kiinnostuksen kohteita. Ja tietysti sitten, jos mennään tähän arkeen, niin mä haluaisin nostaa esille esimerkiksi nämä sairaanhoitajat, jotka on, meillä on syöpäsairaanhoitajia, eli olen todella paljon ruvennut arvostaa heidän työtään, kun he neuvovat potilasta. He olivat todella syvällisesti perehtyneet esimerkiksi jonkun syöpälääkkeen vaikutusmekaneihin, sivuvaikutuksia. He neuvovat potilasta ja meidän lääkäreiden aikahan ei enää riitä, koska tämä syöpä on niin monimutkainen ja hoitoja on paljon, niin tämä just tämä sairaanhoitajien osaaminen, niin arvostus vaan lisääntyy koko aikaa. Sitten tietysti mainitsen myöskin nämä sairaalafyysikot, jotka meillä auttaa näissä kaikki säteilyihin liittyvissä ongelmissa, jotka hoitaa sitä tekniikkaa. Sitten meillä on tietenkin nyt esimerkiksi tämä tekoäly, niin sehän on tuonut paljon lisää aspekteja tähän syövän hoidon kehittämiseen. Eli koska tieto alkaa olla niin valtavasti, me ei pystytä käsittelemään, niin meillä on erilaisia keinoja, siis sovelluksia. Jotkuhan ei tekoäly-sana edes hyväksy, koska ei ole olemassa älykkyyttä, keinotekoista älykkyyttä, mutta kuitenkin tällaiset erilaiset matemaattiset algoritmit, jotka seuloo meille tätä tietoa, niin on korvaamattoman tärkeitä nykyään. Ja niitä voidaan soveltaa nykyään ihan käytännön lääkärin työssäkin. Ne voi nopeuttaa joitain prosesseja ja helpottaa esimerkiksi oikean hoidon valinnassa. Ja vielä nostaisin tuolta meidän Turusta tämän biopankin, eli siis meillä on tämä Auria biopankki, joka on nyt, jonka kanssa tehdään hyvin paljon yhteistyötä ja erilaiset tietorekisterit, joita voidaan yhdistellä sitten, jossa on mukana siis tätä kliinistä tietoa potilaista, mutta myöskin sitten tätä biologista tietoa, että me voidaan yhdistää näitä biologisia näytteitä tähän kliiniseen tietämykseen, ja siinä me tarvitaan myöskin tätä tekoälyä. Nämä on ollut tämmöisiä isoja tällaisia edistysaskeleita tutkimuksen toteuttamisessa. Eli tässä tulee näissä kaikissa puheenvuoroissa, teidän kaikkien puheenvuoroissa tulee hyvin vahvasti selittää, että ongelma on iso, mutta sitä ratkaisemassa on todella iso joukko. Ja hoitoa antamassa ja muuta. Heikki, sinulle kuuluu myös tulevien lääkäreiden koulutus ja muuta, niin miten syöpä tuntuu, ainakin tällä maallikon silmin, tuntuu todella vaikealta myös, tietysti hoitomuotoja on monia, mutta myös se henkinen puoli, mihin Marjo viittasi, tämä empatia ja muuta, niin miten sinä lääkärit, tulevat lääkärit, millä säätössä noilla lähetät matkaan syöpäpotilaita hoitamaan? Empatia on erittäin keskeinen osa syöpälääkärin ammatillista osaamista ja toimenkuvaa. Et jos me ei pystytä yhtään asettua potilaan asemaan, niin meidän on vaikea hoitaa, koska suuri osa tosiaan näistä
hoitoalgoritmeista, niin ne on tietyllä lailla sovittu. Meillä on olemassa valtavasti erilaisia kansallisia ja kansainvälisiä hoito-ohjeita, joita käytetään, mutta se, että miten sä välität tämän tiedon potilaalle ja kerrot näistä ja osallistut siihen potilaan arkeen, niin ilman empatiaahan se ei onnistu. Sun täytyy olla mukana siinä potilaan matkassa. Ja yksi asia tietenkin, mikä kuuluu tähän koulutukseen, on tietynlainen semmoisen toivon ylläpito kaikissa tilanteissa. Eli tämä tarkoittaa sitä, että jos me ei voida parantaa, me voidaan auttaa. Että me voidaan aina auttaa syöpäpotilasta, vaikka me voitaisiin parantaa. Ja tietenkin on myös, tässä tulee nyt väistämättä tämä palliatiivinen lääketiede, joka on osa kuitenkin edelleen tätä syöpäpotilaan hoidon arkea. Et meidän täytyy osata myöskin lopettaa silloin, kun me tehdään enemmän vahinkoa. Eli se tieto ja sen välittäminen, että milloin tämmöiset elämänlaatua ylläpitävät toimenpiteet on tärkeämpiä kuin jonkin uuden hoitomuodon tai paljon sivuvaikutuksia aiheuttavan hoidon antaminen, niin se on edelleen hyvin keskeinen osa, ja näiden välittäminen, tiedon välittäminen potilaalle ja hänen omaisille, niin se on erittäin keskeinen osa meidän koulutusta, ja niille lääkäreille, joille nämä asiat on vaikeita, niin usein sitten käy niin, että he hakeutuukin sitten johonkin toiseen alaan, mutta se tässä, kun on muutaman vuoden seurannut näitä erikoistuvia lääkäreitä, niin he kypsyy siinä, ja sitten meidän työyhteisö on hyvin, että meidän täytyy lääkäreiden tukea toisiamme tässä kehityksessä, eli se on hyvin keskeinen osa tämä, että, ja työnohjaus on myös hyvin keskeinen osa, eli kaikki meidän erikoistuvat lääkärit saa työnohjausta, mutta sitten siinä kasvaa tavallaan siihen tilanteeseen, ja toisaalta, koska siinä on myöskin saa niin paljon myöskin näiltäkin potilaita, joita ei voida parantaa, niin se myös kasvattaa tätä hoitavaa lääkäriä. Eli tämä on mielestäni tämmöinen antamisen ja saamisen prosessi, kuitenkin tämä syöpälääkäriksi kehittyminen. Ja tuolla aiemmin, Marjo, mainitsit, että sinulle nämä tuli vastaan siellä kirjeissä ja ensimmäisiä kertoja ja muuta, niin sinä osaat kertoa sen ihmisen tuntemuksista, mitä hän kokee sillä hetkellä, kun vakava sairaus tulee eteen. Mitä sieltä osaisit kertoa? Menneisyydessä ehkä minusta tuntuukin, että aika jaettuja kokemuksia nykypäivän potilaiden kannalta on. Tietenkin nykypäivällä syöpäpotilaalla on toivoa, kuten tiedetään ja kuultiin, mutta siihen aikaan ajateltiin, että syöpä vie hautaan ennemmin tai myöhemmin tietysti, koska hoitoa ei ollut, tai hoidot oli vain väliaikaisia helpotuksia. Silloin kun pääsee tällaisten potilaiden kokemusten jäljille, joka ei ole ihan yksinkertaista, koska niistä niin vähän kuitenkin kirjoitettiin, niin ne on aika raastavia kokemuksia, täytyy myöntää, että kyllä oli itsekin ihan fyysisesti kipeä monta kertaa, kun niitä luin heidän omia kertomuksiaan tai sitten erityisesti lääkäreiden julkaisemia kertomuksia, potilaskertomuksia. Se lääkäreiden empatia kyllä kertoo siitä, miten hirveitä kärsimyksiä potilailla oli. Yksi, mikä siellä on ollut semmoinen leimaa antava siellä uuden ajan alun syöpäpotilailla, niin on ehdottomasti se, että he halusivat tehdä kaikkensa ja he halusivat kokeilla ihan kaikkea. Sen takia ne olikin mahdollista sitten, että saatettiin kokeilla sähköä tai saatettiin kokeilla myrkkykeisoa tai sitä arsenikkia tai mitä tahansa olisi voinut auttaa tai helpottaa. Ja ehkä lääkärit kokeilivat, että voisiko sillä löytyä parannus, mutta potilaat halusivat helpotusta siihen tilaansa. Ja siihen aikaan, jos ajatellaan vaikkapa nyt sitä rintasyöpää, niin kun silloin hahmotettiin, että se rintasyövän kesto keskimäärin on semmoinen 3 vuotta ennen kuin se vie hautaan, niin siinä 3 vuodessa se kärsimys oli aika moista ja sen takia sitten potilaat olivat siellä varsin viimeisessä vaiheessa sitten halukkaita turvautumaan siihen veitseen ja esimerkiksi rinnan poistoon ja se auttoi jonkun aikaa. Ehkä häkellyttävä monikin heistä sitten selvisi hengissä sitä leikkauksesta, vaikka usein epäillään, että sen ajan leikkauksista ei ole voinut selvitä hengissä, mutta toki selvittiinkin. Sitten siellä on myös potilaita, jotka leikattiin moneen kertaan, mikä kertoo siitä, että se leikkaus kuitenkin helpotti elämää. Eli oli tietyssä mielessä sitten niin kuin semmoista vähän nykyisikin kaltaista ylläpitävää syövän kanssa elämistä.
mutta hirveätä kärsimystä se on ihan selkeästi, ja se on ollut tietenkin sitä myöskin omaisille ja läheisille niin kuin nykypäivänäkin. Jos ajatellaan tätä päivää, kun tuossa tuli ilmi, Marjo sanoi, että potilaat haluavat, että tehdään kaikkea, kokeillaan kaikkea muuta. Sirpa, sinä mainitsit siitä, että syöpä voi olla myös tämmöinen krooninen sairaus. Eli silloin toki ilmeisesti siinä on sitten jokin hoitomuoto rinnalla tai hoitoa rinnalla, mutta miten helppo on saada potilas ymmärtämään, että mikä hoito on paras hänelle? Luotetaanko lääkäriin? No varmaan Heikki pystyy paremmin sanoa sen, että kuinka potilas luottaa lääkäriin, että nykyään kun on tämä internetti, niin sieltähän monet potilaat hakee itse tietoa, ja heillä voi olla tietynlainen käsitys asiasta, mutta mulla on semmoinen hytinä, että kun lääkäri selittää potilaalle, miksi lääkäri ajattelee, että tämä on nyt paras ratkaisu tähän, niin meistä on varmaan aika harva, joka menee sanoa, että no mä oon ihan eri mieltä. Että kyllä se kuitenkin on niin, että mun mielestä ainakin henkilökohtaisesti, että lääkäri on se, jolla on se paras tieto ja ymmärrys, mikä nyt olisi aiheellista, minkälainen lääkitys olisi nyt aiheellista ottaa. Mutta se, että mielenkiintoista olisi kuulla Heikiltä, että kuinka paljon on tällaisia ihmisiä, jotka sanoo, että mä en kyllä nyt yhtään usko sua. Joo, voin vastata. Tämä on äärimmäisen harvinaista. Siis kyllähän Suomessa edelleenkin lääkäriin luotetaan, ja tämä luottamushan on tämä perusasia, mikä kuuluu just syöpälääkärin ammattitaitoon. Että tässä on rakennettava se luottamus potilaan ja lääkärin välille, joka syntyy sitten just tietyllä lailla semmoisessa hoitosuhteessa, missä potilasta kuunnellaan kuitenkin. Potilas on oman hoitonsa tietynlainen asiantuntija, mutta lääkäri taas voi olla, että hän on hoitanut kymmeniä toisia potilaita, joilla on samantapainen, eli lääkärillä on tämä kokemus, mitä potilaalle ei voi koskaan olla muista samantyyppisistä, vaikkei tietenkään samanlaisista potilaista, ja se on se lääkärin asiantuntemus, ja toki tämmöinen on varsin tavallista Suomessakin tämmöinen niin sanottu second opinion, eli hyvin usein potilaat saattaa hakeutua toisen lääkärin vastaanotolle kuullakseen, mitä mieltä hän on, ja tämä on ihan normaalia ja täysin hyväksyttävää ja oikein. Eli se on selvää, että potilaalla on oikeus ja pitääkin saada muodostaa oma käsitys kuuntelemalla eri lääkäreitä, mutta se luottamus rakennetaan sillä, että tavallaan saadaan potilas vakuuttua siitä. Ainahan tuossa yritin jo, puhuin tuosta palliatiivisestakin lääketieteestä, aina se, että hoidetaan viimeisen päälle, ei ole se paras ratkaisu, vaan elämänlaatu on itse asiassa kuitenkin se keskeinen. Eli täytyy myös malttaa joskus pidättäytyä hoidoista, ja tuossa toimittajakin mainitsi, niin meillä on tämmöisiä ylläpitäviä hoitoja, joilla voidaan pitää elämänlaatu yllä ja ehkä vähän jarruttaa, mutta jotka ei tähtää parantamiseen, ja ne on erittäin tärkeitä hoitoja. Usein kuulee tällä maallikon korviin, ainakin on jäänyt sanottavan, että rintasyöpä ja eturauhassyöpä on ne, mihin meillä on, tai sanotaan, että se syöpähoito on kehittynyt erittäin vahvasti, eli siellä pystytään parantamaan paljon enemmän kuin vaikkapa 30-40 vuotta sitten. Miksi juuri näiden syöpien osalta tuo hoitotulos on kehittynyt? Mä voin ainakin kliiniseltä puolelta kommentoida. Tietenkin se fakta, että molemmat on valtavan yleisiä syöpiä. Näitä potilaita, jokainen meistä varmasti tuntee rintasyöpää ja eturauhassyöpää sairastavan omaisen tai ystävän. Ja kerta kaikkiaan se, koska se on johtanut siihen, että näitä sairauksia on tutkittu tavattoman paljon, niiden mekanismeja on tutkittu ja on opittu ymmärtää, että tässä tuli tämä molekyylilääketiede jo aikaisemmin esille, eli on opittu ymmärtää näitä molekulaarisia mekanismeja, ja ne on johtaneet molemmissa sekä rinta- että eturauhassyöpässä tapauksissa hoidon kehittymiseen, ja kieltämättä molemmat syövät on mennyt ihan valtavasti eteenpäin, levinneiden rinta- ja eturauhassyövän hoidothan on mennyt ihan tavattoman ja huikeasti eteenpäin tässä parin kolmen viime vuosikymmenen aikana, ja se johtuu siitä, että opittu ymmärtää nämä mekanismit, esimerkiksi minkä takia eturauhassyövässä tämä
hormoniriippuvaisuus niin menetetään, eli siihenkin on tullut nyt sitten hoitoja, kun keksittiin ensin, mistä se johtuu ja tuota, samoin rintasyövässähän on taas tällaisia hyvin hitaasti eteneviä, jotka saattaa olla vuosikausia ikään kuin luuytimessä piilossa ja sitten se voi aktivoitua, eli nostaa päätään vuosia jo hoidon jälkeen, niin näihinkin on nyt opittu tarttumaan ja kehittää tämmöisiä vähän pidempiaikaisia, puhutaan näistä liitännäishoidoista, joita rintasyövässä käytetään paljon, niin niiden mekanismien ymmärtämisen avulla on pystytty parantamaan hoitotuloksia. Mutta kysymys ei ole siis siitä, että ne ovat helpommin hoidettavia syöpiä kuin jotkut muut, vaan siitä, että niiden tutkimukseen on panostettu. No, itse asiassa molemmat syövät on kuitenkin, meillä on tietynlaisia, ihan biologisen luonteensa takia on aggressiivisempia syöpiä, voisin mainita vaikka haimasyövän ja miksei keuhkosyövänkin, niin ne on luonteeltaan jo, niiden ennuste on aina keskimäärin huonompi kuin rinta- ja eturauhassyövän, joista osa on hyvinkin, minun näkökulmasta ei saisi puhua kiltistä syövistä, mutta toki kun on nähnyt, on se, minulle semmoinen syöpä on kiltti, joka ei tapa, koska on paljon semmoisia syöpiä, jotka ei uhkaa kyllä oikeasti sen potilaan henkeä, koska ne on, kasvaa niin hitaasti ja niiden kyky metastasoida on niin matala. Me on puhuttu tuossa menneisyydestä ja tästä päivästä, mutta jos lähdetään katsomaan tulevaisuuteen, Sirpa, mitkä ovat niitä keskeisiä kysymyksiä, mitä nyt syöpätutkimuksessa ratkotaan? No, mä näen ihan keskeisimpänä tämän immunopuolustuksen vahvistamisen, koska nämä nyt markkinoilla olevat, jotka ovat siis vain jäävuoren huippu, niin niistä saadut kokemukset on ollut niin valtavan hyviä. Ja jos katsotaan sitten, nehän on tarkat kohdemolekyynit näillä lääkkeillä, ja nyt jos me ajatellaan tätä immunopuolustuksen vahvistamista, niin siellä on sellaisia kandidaattimolekyylejä kymmeniä, joihin kohdentamalla voidaan ajatella, että saadaan entistä parempia tuloksia. Ja sitten näitä hoitoja niin kuin kombinoimalla, että annetaan 2 tai 3 lääkettä näitä eri molekyylejä kohtaan samanaikaisesti tai sitten niin kuin, sarjassa, niin mä luulen, että tämä on nyt ihan se kovin, miten mä sanoisin, muotisana tällä hetkellä syöpäpiireissä, eli tämmöinen kuin immuno-onkologiaksi kutsuttu ala. Mutta Heikki voi sanoa muuta, että mitä sieltä sit muuta on tulossa, mutta sehän on ihmisillä se, että se, joka hevosilla ajaa, niin se hevosista puhuu, niin nyt mulla tietenkin on kaikista tarkin katse sinne immuno-onkologian kehittämiseen, mutta mitäs Heikki sulla? Joo, siis olen ihan täysin samaa mieltä, että me ollaan menty valtavin askelin eteenpäin nimenomaan tässä ymmärtää tästä, miten syöpä niin kuin karkaa tavallaan tai naamioituu immunipuolustukselta. Se on yksi erittäin keskeinen osa. Mä taas palaan tähän, mä sanoin tämän mun lempilapsi, eli tämä tekoäly, jota sanaa ei saisi kuulemma käyttääkään, mutta käytänpä nyt kuitenkin, niin siitähän on, me pystytään nyt yhdistämään erilaista tietoa. Tähän kuuluu esimerkiksi syömän genomin, että nyt me voidaan ihan kaupallisestikin tutkia syövästä, millaisia mutaatioita tai genomia poikkeavuuksia on, ja niitä on nykyään saatavilla erilaisia kittejä tai tällaisia analyysiä, että ihan potilaan verenkierrosta tai tarvittaessa kasvamista, niin tästähän tulee ihan hirvittävä määrä tietoja, ja meidän täytyy oppia ymmärtää, miten me voidaan hyödyntää sitä, ja tässä me tarvitaan nimenomaan tällaisia kehittyneitä menetelmiä, jotka yhdistää olemassa olevia hoitokeinoja sitten tähän molekyyliin, tähän profiiliin, niin kuin puhutaan tämmöisestä nimikirjoituksesta, molekyylinimikirjoituksesta, mitkä liittyy jokaisen yksi kasvaimeen, ja joka saattaa muuttua sitten taudin kehittyessä, koska siellä saattaa jotkut tietyt mutaatiot esimerkiksi lisääntyä ja saada tämmöistä kasvuetua, niin tämän yhdistäminen ja tietenkin ihan tämä
tämä erilaiset digitaaliset, siis digilääketiedehän on nyt päivän sana monestakin syystä, niin digilääketieteen sovelluksethan auttaa valtavasti käytännön. Me nykyään pidetään aika paljon potilaisiin yhteyttäkin. Ei enää sillä lailla, että potilas ei ehkä tule samalla lailla enää vastaanotolle kuin aikaisemmin ja kuulee ja lääkäri ja potilas juttelee. Ja tämä on tämmöinen kaksiteräinen miekka tavallaan, koska mä tiedän, että monet näkee punaista, kun mä sanon nämä digilääketieteen ja ne sovellukset, että ei, lääkärin ei pitäisi jutella tietokoneen, vaan potilaan kanssa. Siis se syy, miksi potilas tulee sairaalaan, että hän voisi vaihtaa kokemuksia lääkärin kanssa ja saada sitä empatiaa, mutta suuri osa näistä hoitopäätöksistä, niin niissä voidaan hyödyntää digilääketieteen sovelluksia, koska me voidaan seuloa ihan valtavan määrä tietoa, mistä on hyötyä potilaalle. Ja toisaalta monet potilaan asiat voidaan hoitaa etänä nykyään, että potilas pitää yhteyttä kotoa käsin hoitavaan yksikköön ja lähettää säännöllisesti tietoa. Niin nämä on, esimerkiksi eturauhassyövän seurantahan on meillä muuttunut siihen, että potilas käy verikokeissa ja on digisovellus ja lähettää sitten tiedon verikokeen tuloksista, niin sinne hoitavaan yksikköön sieltä tulee vastaus. Ja vaan tarvittaessa sitten, jos siinä nyt näkyy jotain siinä tässä mobiilisovelluksen, eli laboratoriokokeen tuloksessa, niin vaan siinä tapauksessa potilas tulee sitten vastaanotolle, jos siinä on poikkeavuus. Palaan pikkasen tuohon, mistä Sirpa puhui tästä immuno-onkologiasta, niin sanoit, että nyt on pieni jäävuoren huippu niin kuin tiedossa, mutta kuinka, miten mä sanoisin, nopeasti, kun tiedän, tai tiedämme, että se lääketieteen työ kestää tai tutkimustyö kestää pitkään, niin kuinka pian meille saadaan apua tästä immuno-onkologiasta? No niin mä kävin katsomassa tuolta, kun siellä on semmoinen datapankki, johon jokainen kliininen käynnissä oleva tai aloittava kliininen koe täytyy rekisteröidä. Semmoinen kuin clinicaltrials.gov, ja siellä oli tällä hetkellä käynnissä 5768 kliinistä trialia tämmöisiä immuno-onkologisia kohteita kohtaan. Ja niitä kohteita oli sitten kuitenkin kymmeniä, niin mä oon aivan vakuuttunut, että sieltä tulee ihan pikavauhtia uutta, koska osa niistä oli jo täällä ihan loppufaaseissa, eli faasi kolmosessa. Et mä sanoisin, niin kuin, että ihan tuota pikaa se joukko näiden käytössä olevien immuno-onkologisten lääkkeiden suhteeni kasvaa merkittävästi. Ja silloin voidaan myöskin sitten varmaan enemmän käyttää tätä räätälöityä hoitoa, eli katsotaan nimenomaan sitä, että mikä se syövän tavallaan niin kuin fenotyyppi on, eli millaiset vaatteet sillä syövällä on päällä, että onko sillä nyt sitten punainen paita, että pannaanko punaiselle paidalle tuholääke päälle vai eikö laiteta, niin tämän tapaisia niin tulee sinne arsenaaliin, sanoisinko niin varmaan, siis voi tulla jo tänä vuonna. No ensi vuonna varmaan tulee seuraavana ja se kasvaa koko ajan. Joo, ja tähän on ihan pakko sanoa, että meillähän on jo, mä mainitsin tuossa tuon levinneen melanooman ja meillä on muitakin syöpiä, nyt on esimerkiksi munuaissyöpään on tullut hyvin tehokkaita immuno-onkologisia hoitoja ja nämä on meillä jo käytössä, siis tämä on ihan nykypäivää ja ne parantaa hoitotulosta, siitä ei ole kahta kysymystäkään. Miten Marjo silloin vuosisatoja sitten, ajateltiinko silloin tulevaisuutta? Minkälainen tulevaisuus on syövän hoidossa? Kyllä ajateltiin koko ajan, että se on niin kuin aika hämmästyttävää, miten vähän tässä on mikään muuttunut. Eli vaikka keinot olivat vähäiset ja jos ajattelee vaikka vielä 1700-luvun brittiläisiä lääkäreitä tai hollantilaisia lääkäreitä, jotka olivat myöskin siellä etulinjassa siinä tutkimuksessansa, niin vaikka se nyt tästä näkökulmasta näyttää vaatimattomalta, mutta isoja harppauksia siellä kuitenkin otettiin ja vaikka ei 1800-luvulla vasta löydettiin solutaso ylipäätänsäkin, niin toimittiin ihan toisessa maailmassa, mutta koko ajan katsottiin sinne eteenpäin ja ajateltiin, että tähän täytyy löytää joku selitys, tähän täytyy löytyä ratkaisu, tähän täytyy löytyä hoitoja ja se on niin kuin
Et tietenkin kun siinä vaiheessa tilannehan oli se, että oikeasti se syöpä oli aina se yksilön sairaus, että se ei ollut, sitä ei hahmotettu vielä sillä tavalla, niin kuin se välivaiheessa hahmotettiin, että se on sellainen yksi könttä, joka on hoidettavissa jollakin tavalla, mutta niin sitäkin kautta ajateltiin, että kyllä tässä täytyy olla ratkaisuja, että tulevaisuuteen mentiin kovasti ja esimerkiksi tämmöinen kokeileva empiirinen tutkimus tietenkin sitten löysi sädehoidon mahdollisuudet ja hyvässä ja pahassa tietysti ja näin, että kyllä se pitkän linjan kehitystyötä on ollut ja tämä viimeaikainen kehitys tietysti on vaan ollut aivan räjähdysmäisen nopeaa, että kun aloin itse onkaan sitä nyt 15 vuotta sitten tekemään tätä mun omaa tutkimusta, niin silloinkin kenttä oli ihan toisen näköinen, että sen jälkeen on tapahtunut ihan valtavia muutoksia ja se muutos tietysti menneisyydessä oli hitaampaa, mutta kyllä ne poikaset siellä olivat jo. Ja Sirpa. Joo, tähän olisi vielä lisännyt sen, että tämä immuno-onkologiakaan ei ole mikään ihan uusi keksintö, että 1891 oli semmoinen lääkäri kuin Cowley, ja miten hän sitten tsemppasi tätä meidän immunopuolustusta oli se, että hän antoi syöpäpotilaille tämmöistä Cowleyn toksiinia, joka tarkoitti sitä, että hän teki bakteereista mömmö ja teki tulehduksen potilaille. Ja sitten kun tulee tämä tulehdusvaste, niin se samalla tuhoaa niitä syöpäsoluja, kun koko immunopuolustus on aktivoitunut. Ja hän sai hyviä tuloksia joillakin potilasryhmillä, ja hän on oikein julkaissut näissä sen ajan johtavissa lehdissä, jotka vieläkin ovat johtavia lehtiä, ja se vaan, että silloin hän ei tiennyt millään lailla, että mitkä nämä molekyylit tietenkään on, mitkä tätä immunopuolustusta säätelee, mutta hän tämmöisen yleisen immuniaktiviteetin teki tällä bakteeritulehduksella. Samalla lailla voi mainostaa, että kun Wilhelm Conrad Röntgen keksi röntgensäteet ja julkaisi nämä ensimmäiset havainnot 1896, muistaakseni se oli Chicagossa, niin seuraavana vuonna jo rintasyöpäpotilasta hoidettiin röntgensäteellä. Mä aina hämmästelin, että miten on siihen aikaan se tieto tämmöisistä säteistä ja niiden mahdollisesta käytöstä syövähoidossa, että miten pystyttiin niin kuin vuoden sisällä, sit, kun koko keksintö tehtiin, niin soveltaa sitä jo syövähoitoa. Ei tietenkään näistä mekanismista voitu ymmärtää, mutta on häkellyttävää kyllä, että miten siihen aikaan tieto levisi ja eteni. Marja. Se on todella häkellyttävä, jos ajattelepa vaikkapa nyt sitten vielä sitä aikaa, jolloin sanomalehdet ei olleet niin yleisiä, että 1800-luvun lopussa sitten jo lennättimen kautta kulki Atlantin alta tieto ihan hetkessä mannerten yli, mutta sitten jo aikaisemmin ennen tätäkin vaihetta, niin tuntuu, että niin kuin sanomalehdet saa tietoa ihan hetkessä, muutamassa päivässä leviää tieto toisille mantereille, ja yksi keskeinen tekijähän tässä oli tietenkin nämä tieteelliset seurat, joilla oli kirjeenvaihtojärjestelmä ja tietoa välitettiin, että esimerkiksi Uppsalan yliopistosta lähetettiin tietoa kovasti Lontooseen ja kerrottiin, että hei, täällä on salamaniskusta joku nyt sitten saanut salamaniskuja ja parantunut syövästä, mistä sitten seurasi se, että kannattaapa kokeilla tätä sähköä myöskin sitten hoitona, että tämä vaan tällä tavalla se on mennyt, että se on kyllä uskomatonta, jännittävää. Niin, ja vaikka tuossa nostin Inflamesia esille tavallaan Turun yliopiston vetämänä lippulaivana, niin tämä kansainvälinen yhteistyö on ihan ilmeisesti arkea kaiken aikaa ja todella tiivistä, eikö näin? Joo, kyllä se on, ja se on niin kuin meidän alalla siis ainut mahdollisuus pysyä tiedon parissa ja se myös takaa sen, että on niin kuin varteen otettava toimia globaalisesti. Et muuten, jos me täällä vaan niin kuin keskenämme puuhataan, niin en mä usko, että se juurikaan veisi asioita eteenpäin, ainakaan tätä vauhtia, kun se nyt vie. Ei, siis se on just, tämä on tärkeää, että me saadaan heti, jos tulee joku tämmöinen merkittävä lääketieteellinen havainto, että me saadaan se käyttöön täällä, ja usein se vaatii just, että meillä on henkilökohtaisia kansainvälisiä yhteyksiä, melkein jokaisella on joku tuttu jossain, ja sitä kautta voidaan päästä käsiksi
ja päästään mukaan esimerkiksi jonkin tutkimukseen, joka sitten vie tätä hoitoa eteenpäin, että se on äärimmäisen tärkeää. Jos katsotaan vielä tulevaisuuteen sen verran, että onko mahdollista, miten te arvioitte, onko mahdollista, että syövästä tulee sillä tavalla krooninen sairaus, että se ei ole tappava enää? No mä onko se liian suuri unelma? Mä sanoisin, että varmaankin tulee siis useimpien syöpien kohdalla näin tulee tapahtumaan. Seuraavien, sanotaan nyt 50 vuoden aikana. En takaa, että kaikista syöpätyypeistä tulee, mutta suurimmasta osasta varmaan tulee. Joo, on varmasti hyvin samoilla linjoilla. Nyt kun katselee vaikka väestörekisteristä kuolinsyytilastoja, niin siellä on tietenkin näitä kilpailevia kuolinsyitä, sydän- ja verisuonitaudit, ja nyt tietysti nuo muistisairaudet on nostamassa päätään. Et tietenkin siis tämä, mä näkisin tämän tämmöisenä yleisenä kuvana, siis elimistön vanheneminen on, jos jonkun mielestä vanhuus on sairaus, en tiedä, mutta kuitenkin meillä kuitenkin solut vanhenee ja niiden puolustusmekanismit heikkenee, ja voi olla, että joku muu mekanismi, sanotaan, itse näkisin jopa, että nämä muistisairaudet alkaa olla suurempi ongelma tietyllä lailla tulevaisuudessa, koska me eletään niin vanhoksi ja voidaan jarruttaa niin paljon syövää etenemistä, mutta kyllähän todennäköisesti on, aina tulee olemaan muutamia tämmöisiä poikkeavia, joissa ei paraskaan lääketieteen keinoa auta, että voi olla niin aggressiivinen, että yksinkertaisesti ei pysytä perässä. Kyllä. Erittäin mielenkiintoisesta keskustelusta kiitän. Tässä vaiheessa meillä alkaa tunti olla täynnä, eli kiitoksia akateemikko Sirpa Jalkanen, kliinisen syöpätautiopin professori Heikkimin ja kulttuurihistorian professori Marjo Kaartinen. Kahden viikon päästä taas Tiedelinja, sen otsakkeen ja teeman löydätte sivulta utu.fi kautta Tiedelinja. Nähdään silloin. Joo, kiitos. Kiitos.